Takas Fincastin pari. Täällä taas Minecraftissa uusi texture-päkki, hieno. Timanttimiekka näyttää mahtavalta. Mennään tänne ulos. Silloin ai! Tommi, mitä sä täällä? Mä pääsen sittenkin. Jee! Jee! Salut. Salut! Onks sulla enchant-miekka? Ei. Niin, mulla on. Mä korkeamassa. Salut. Noniin. Täällä taas serverissä. Kaverimme Villen 24/7 Bookit-serverissä. Fincastin jumalan tekemä serveri. Se kyllä on aika jumalallinen. Olisikohan meillä muuten... No, mulla on minekartti. Mulla ei. Mä en tekemään. Onks meillä ironia? Ei, mä otin semmoista. Tomin kaivos. Ahaa, mennään sinne. See you later, shitlord. Jokskästistä. Täällä on vähän jutut kyllä muuttunut aika paljon. On, mutta tää... Jos me nyt saadaan se serveri taas toimimaan, niin me ei varmaan oteta tätä mäppiä siihen. Ai, sori, löiks mä sua? Joo. No, sori. Siinä on Niin, zombi. Ei varmaan oteta tätä mäppiä. Saa nähdä, koska mulla ei enää oo sitä. Otetaan vaan tämän, mutta me voidaan katsoa kaikki nää hakata pois. No sitten nyt löytyy. Run, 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 run. Ota panterekkaarmin tässä. Mulla on tää huono. Mulla on nuolia, mutta mulla ei povia. Meillä on täällä tämmönen... Meidän Ultimate Kehitare on tuossa Mene, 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 mene! Ota yksi ja laita takaisin. Power 1, power 1. Tällainen tää sitten povi. On. Mä käyn kyllä enchanttaamassa tän pove. Meillä on täällä enchantti-kirjasto. Punch 1. Aika hieno. Onko meillä mitään... Et räjähä. Tässä voi olla tämmönen hauska alku, että näin... Creeper, creeper, creeper! Arvaa näinkö minä. Ei meillä oo mitään huolta, kun tää paikka on nähty obsidianista. Joo. Hacker creeper. Oh! Täällä on kyllä friendly fire päällä. Ei, mä ammuin ohi. Miten mä annoin suunnat, että mä ammuin metrin päästä ohi? Miksi mä näen? On tää paikka on nähty obsidianista. Tässä on jotain mitä ei usein erikas koittaa himastaan niille, jotka päättää selvin voittajina. Tää on pikkuhuone tsemppauskamaa niille, jotka löytää aina jotain petrausvaraa. Niille, jotka vetää vastustajaa kovempaa, jotka nuorempia kannustaa ja opettaa. Tää on voittajille, niille, jotka antaa kaiken. Rocky Balboa, I of the Tiger. Se vaatii rakkautta, hullunta drivea. Kaikki likoo vaan, vaikka se suututtais kaikkia. Pidettä luonnetta, maniaa, kovuutta, suoraan selkää. Täällä tarvitaan Täällä on nuolia. Kyyneleitä verta hikeä loppuasti vetävistä vannomista herran nimeen. Voitun taalaan siirryttä. Taanille, jotka kulkee jalkaansa pää pilvissä. Onks sulla noin paljon pommaa? On. No kato, osaaks sen stedin. Onks tän tänne vähän turhaa? Joo, se on se meidän muuttia. En suostu unelmoimaan elämääni, vaan elän unelmaani. Tän saavuttaminen on aina ollut mulle maali. En natsonut eka Pistän tonne vähän pois regenerationeita. Kuunnellaan mun takia. Mulla on niitä itselleni. Tää aina kirjoitan sinne päin. Siksi et näin kaikki notifilti itsestäin. Ei. Ei voi kelaa, et suuren vaan. Voittaa tekee häviä, et puheen hoitaa. Tuolla on Mä en päivä. suostu kupeloimaan, siksi profat pyyt kauppa polkeeseen luennoimaan. Rysytä rikkauksiin elävä esimerkki. 2012 keväällä presidentti. Näin mitä ikinä, kaikki on mahdollista, niin kauan green ikinä. Jos halu saada, on pakko antaa nikkete. Päälliköidenkin on nähty itsekseen itkeneen. Täällä on zombeja. Joo, vähän tää punch on hyvä. Vähän tässä on semmonenkin kuin range. En tiedä.
Niin, saattoi olla. Niin huono häviäjä, että mun on naava pakko voittaa. Siis jos tarkoittaa, niin anna. Ville pitäis ladata tähän toi Guns, STK Guns. Ja päivittää taas on. Siis jos tarkoittaa, niin anna. Tuhamaan, tulin voittamaan, en anna minkään seisoo tiellä. Ringcasti lempijuttu taas Servus. Greta X. Tai suuri osa, mitä me tehdään tässä on Greta X. Voitko tulla niitten kaikkien gunpowdereiden kanssa tänne talolle? Tehdään vähän teidän näin. Tää on Popenka mahtava. Ei, Jesse. Häh? Tuutko niitten kaikkien gunpowdereiden ja hiekkojen kanssa tänne? Oota, mun pitää suunnistaa täällä pari XP-palloa täällä meressä. Jee, level 5. Nyt jos mä en vaan vielä hukkuis. Ois ihana. Joo. Niin Tomi, sä et aio nyt kuvata. En kuvaa. Joo. Koska sinä halusit kuvata. Niin, Mitä mä nyt vaan mietin, että jos me tehtäis se yksi juttu molempien ruudusta näkyy. No niin, mutta mä en tiedä, jaksanko mä opiskella vielä tänä viikonloppuna sitä asiaa. Nee, en minäkään. Niin gunpowderia tarvii. Kullaa. Kuulla. Oi, herre. Ei mun nyt näin pitänyt ottaa lehmäpitoksen. Sinä siinä ja... Vaikka sinä siinä nyt taas... Joo, heti syntyi lapsia. Tomi, sä oot elää liian nuori semmoseen. Jos mä tarvitsen niitä lehmiä. Kaikilla meillä on jotain häpeättävää. Hey kids, let's all go to... Home and make love. Tänään Meinasin jo unohtaa, miten se meni. Miksi meillä on ollut pressureklateja tossa? South Park-fani. Hey kids, let's all go home and make love. Sharpness 1. Oi kiitos. Make love to your Rachel. Eikö Tio Butthole vaikka se ikinä oli. Joo, Tomi, jos rauhoituttaisiinpä. Hei, Make love. täällä on jalmareita. Jalmareita. Jalmari. Jalmari. Kas näistä XPtä? Ihan hemmetin vähän. Ui. Kaivo. Tuolla on lammas. Onks toi lammas? On se lammas, mä ammun sitä. Joo, one shot, one kill. Kuulostaa, tai kuuluukohan tää mun karkin syönti sinne asti? Ja ei kuulu. Hyvä. Mä vaan demonstroin. Missä sä oot? On tällä hetkellä... Mä näen sut. Mä näen sut myös. Sä tulet erittäin hiljaa. Siihen pitää pistää se power trailemaan sitä. Ihan sama. Kuka ampui? Ammuuko sä? En. Mä yritän ampua liikkuvasti. Fuck you! Oh no, my boy! Oi, sorry. My minecart. Ammuuks mä sun minekarttiin? Ammuit, se meni yli. Joo, vähän mä oon kovaa. Missä sä oot? Mä oon ohi. Se on siellä ylhäällä. Siellähän sä olitkin. Mie. Miksi sä siihen jäät? Joo, mä sain sun nuolin. Oi! Haluatko sä sun nuolin takas? You can have this one! Mä ammun sen tohon seinään tän nuolin. Okei. Älä nyt mene vaan tielle. Siihen. Kiitos. No. Oota. Otat sä damage? Ei. God mode. God mode, activate. Ai, sorry. Ei toi oo reilu. Sä niinku vaan ammut vaan. Mä muuten testaa muuten yhden juttuun, että onko mulla
God mode päällä? On! Mulla on God mode päällä. Enkä ihmettä, että mä kuollut. Mäpä tain pitää sen tällainen. Ei toi on reiluu. Sä voit vaan ampua mua. No mitä, pistä sinäkin God mode Mulla päälle. on jo. Miten mä sitä... Okei, nyt sulla on. Hei, otiks sä mun porkka? Mulla on omat tuolla. Hyvä. Paitsi että jos sulla on siellä porkchopi, niin eipäs käytetä tota uunia. Mulla on tässä olemassa. Joo. Ei tullata uunia. Niin Tommi, Niin. annatko sitä hiekkaa, jos sulla on Täällä on arkussa sitä hiekkaa. 24? Paljon sulla on gunpowderia? 64 ja 47. Ai että karkki on niin hyvää. Hyvää. Shit Sherlock. Mihin me muuten käytetään sitten tää TNTtä? Mä alan ihmettele. En mä tiedä. Sillä on monia erilaisia käyttöjä. Sä herppaat. Cool. Mä pompin meidän sängyllä. Ei. Tää kyllä näyttää niin tyhmältä tää pomppiminen. Hyppii tälle kyyryssä. No, en meinannut tukehtua karkkiin. The power of my fart compels you. Power of those candies compels my ass. I made a damage shovel. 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 Mä tarvitsen XPtä, että mä voin enchantata sen. See you later. Pystyy shovelikin enchantaalla. Joo, pickaxen, aksen, shovelin. Sitten ton hoen. Ei hoe mun mielestä pysty. Hou katsomaan. Oota, Tuu tänne näin. Sun täytyy nähdä, että... en. Shovel, shovel, shovel. Mä teen juttuja, mistä sun pitäis olla erittäin ylpeä. Enchantata se. Ei, kun mä teen D&D. D&D. Ahaa. Olen tulossa. Se on. Ei sinä. Joo, mä asun tuohon minikarttiin täältä. Niin missä sä olit? Joo. Ai niin, tässä on tää mun vesi jäämässä. Hei! Otto trap. Niin mitä? Tuu tänne katsomaan. Toi creeper räjähti ihan tuossa talon vieressä, niin siihen tuli reikä. Reikä. Tohon on kuulus kello. Sattuuko sulla olemaan muuten näitä redstone torcheja tai vipua tai nappulaa mukaan? Toi on muuten aika hieno reikä. On, mutta sattuuko sulla olemaan redstone torcheja tai jotain muuta mukaan? Ei. Onko? Mulla oli redstone vähän aikaa sitten. Jaa, mä tajusin. Hei, kato, zombi. Sample, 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 sample. Se ei mulle mitään, mulla on God off. Dan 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 dan. Tästä laava oli. Ei, niin mulla oli kodfude päällä. Ei mua. Mitä tehdään? Säädetään takaa. Oltais mä ihan redstone torcheja vielä. Me ollaan säädetty jo 20 minuuttia. 20 minuuttia. 20 minuuttia, mäkin vähän ihmettelen. Näin nopea. Ei kun creeperit on vaan hyvä asia. Tule sisälle. Ai sinne taloon vai? Niin. Kävää niin! Mennään mäkin tuun. Creeper, creeper. Creeper. Hei.
Säästimme oven. Ai, homo. Tomi. No. Aika tyhmiä nää jätkät, kato. Oho, Reaper. Onko sulla sitä TNTtä mukana? No. Annatko mulle vähän? Anna sä mulle ne redstone torchit. Okei. Okay. Redstone torchit. Bum, bum. Meillä pitäisi olla semmonen wired detonator. Tossa ne torchit. Sä joudut nyt vaan pistää yhtä. Tomi, are you ready to run like hell? Wait a second. Pistetään God off. No niin, kosaata vaan. Oota. Ei se TNT kato siinä. Mä teen tämmösen hieno 70-luvun räjäys. Seventies. Hemmetti, mä en ite voi nähdä tota. Reaperit. Joo, no aika paha pulma. Niin, kenenköhän talo tää oli? Sitten kuitenkin. Se oli mun toinen talo. Fuck. Missä se Valtterin talo? Mä poltin sen. Nyt kaikki saavat nähdä kuinka tuhoamme heidän talonsa. Joo. Sitten putin zombi. Vittu tää. Mä voisin pistää tän videon bändiin. Bändiin! Okei. Selvä. Jos mä nyt viestin oikein ymmärsin, niin tämä on Ringcastin videon loppu. Creeper. Vaan vittu. Joten tällä hetkellä Soberkvark jättää hyvästi. Näin. Terve! Right on time.